menee tässä ottaa Almaa vastaan. Kiitoksia, kiitoksia. Kiitoksia Mainosta. Hyvä. Käykää perimään. Tervetuloa perille. Vai. Käykäs Alma istumaan vaan. Saisko sitä nyt pata? Sinne. No niin, Alma istahtaa. Oi Alma mummo. Voi Alma mummo. Voi Alma. Onkas Almalla ollut rankka reissu? Koskuttaa se sillä. Jääkaappiin kanna. Voi. Nyt on rankka reissu ollut Almalla. Kerta kaikki. Sillä tavalla. Voi. On keksiä jäänyt pöytään vaan kun... Nyt on... Voi. Nyt on Alma hurjana. Ei oo tiskattu. Emäntä ei oo tiskannu eikä mitään. Ja kahvitkin on ihan kylmän. Se kävi meillä taas kyllä. Tosi mukava. Kutsutaan toistekin. Niin, sinne olohuoneen puolelle vaan. Eikä mennäkään, Alma. Eikä mennäkään sinne jääkaapille. Siellä. Kuulkaas nyt, Alma. Voi, ei siellä ole mitään. Ei siellä ole mitään sellaista herkkua enää. Voi. No niin. Nyt lähtee maidot kävelle. No niin, se on. On se hurjaa touhuu nyt. No se on jo vanhaa maitoistakaan. Siinä lähtee pakki toimimaan. Thank you.
Voi.